Nyt me kuvataan. Ai! Palli! Ei paljon lyöty, jos sallittua! No niin, nyt laukutti. Ei mitään. Krokotiili, mikä hitto? Mikä tossa on toi pieni? Se on nänny, se on nänny. Sä kiivaksi ton nänny tästä. Ohoho! Se hyppäsi mun nyrkkiin päin. Moi! Mun säkin! Senkin koira. Vähän siistiä, jos tää mun käsi on mennyt poikki. Vähän siistiä. Kyllä se Miika tunnisti, jos olisi murtunut. Niin. What's up? Ei tähän enää saa. What's up? Ja nää luovutaan. En katsaa, se on käsi valmiina takana. No niin, sit loppu. Ne ei valnaa loppu. Ei kun mä ollaan nyt tasoissa. Ei kun se ei hauskaa, mun pitää olla Niin, johtaa. Janne pitää aina johtaa. Ei paha! Mä tiedän siellä! Janne pakottaa imemään sitä. Antaa tulla. En oo minä. Ai, mun kipeä. Mun kipeä nilkä ja jumi jonnekin pieneen paikkaan. Mitä tää on? Mikä? Tule pois sieltä senkin koiraan. Kumarran mua 10 kertaa. Sen silmissä ei. No niin, Tuomas nyt mun puolella. Mun nilkeä nilkä. Nilkeä nilkä. Tää vai? Mikä? Kives? Korva. Miika sanot nyt, Tuomas, nyt on mun vuoro. Muna. En mä tiedä. Ihan oikeesti. Hatusta. Tuomas rauhoitus on täällä. Älä nyt huido siinä, kun minä otan minun hattua. Et saa hattua, et saa hattua. Et saa hattua. Mä otan nyt siitä. No ei kyllä. Ei! Näet sä ton lipun mun? Tai ton... Mä tunnen ton. Toi on mun mutsivainen kaveri. Onko oikeesti? Mennään nopein näkemään. Minne? Kyykky. Toi näin. Ei toi vaan toi. Hei, missä mun sandaali on? Mun sandaali. No vittu en tiedä. Ai toi. Janne, luovuta se näin helposti. Eikö sä oot voittanut? Selvästi. Niin ihan voitti selvästi. Ja nyt ollaan tasoissa. Sami sandaali. Se sandaalilla. Sami sandaali. Sami sandaali. Vähän niinku Reimo Rengas. Reimon ringas. Niinku mä kaadun bänkissä ja sit mun trukki on sun Miikan puolesta. Miika, se on Reimo Rengas. Ai niin joo. Se oli Miika. Mä en edes muista, en mä sano. Kai mä sit sanon noin. Eikö se oo se, missä se oli? Okei, mä oon johos. Et oo Janne jos. Noin. Meskistä sandaali päähän. Musta iltaa. No niin Janne. Sä voit. Janne oli ihan perseestä. Ai. Nyt tuli kyllä tuperapina. Nyt se muuten kattoo tuolla. No ei se mitään. Ei kato, älä Tuomas. Ei se kattoo. Ei ne kato Mä oikein. päästä sun hiuksit yritin, mutta takut pitää niitä kiinni. Ai! Mä otan kipeästi kädestäkin. Hei Jumi on. Ai! Muista mun sandaalin piha! Ai! Mikä tää on? Kyllä nyt tulee joku. Ei tullut. Mun kovia olisi. No kun joku tuli matkustaa. Tulisiko tää? Irti mun säkistä. Nää vaan naitat. Nyt rauhoitettiin. Janne, sä et oo tasos. Mä tunnen tota. Hahaha. Voitu. Et voittanut Janne, se iski sun pahemmin. Mä tunnen Mulla ton on Junan. hyvä. Kela portti röötiin, mä tunnen. Se on mun mutsivainen kaveri. No ei nyt sentään. Ei sit. Ei. Milloin on mun vuoro? Ja anna sitä. Ai vittu. Reimo Rengas. Reimo Rengas. Reimo Rengas. Kuva Miikan nenä, se on niin ruma. Nenä. Ei pelkkä. Nenä. Poski. Peukka. Kassit. Kassit. Pitää olla tasoissa. No mähän oon tasoissa sunkaan. Mummos on tasoissa. Niin. No nyt mä oon tasoissa. Nyt ollaan. Nyt ollaan. Nyt ollaan. Ai! Sitä siellä saatana löi jännää. Nyt
täällä. Ai, Nyt ollaan tosi. sä löit 3 tai 4. Poski. Oi. Sä löit mua eilen Ei. ja tänään. Janne ottaa ruuppukoppi. Mä oli hyvä komppi, mutta Villi oli mahtava. Musta iltaa. Mä tykkään läppiä Tuomasta Poskille. Poskille. Ja sit... Hei! En mä tiedä, että me edetään näin nopeasti tässä meidän suhteessa. Lämmin on ihan... Mulla ei kyllä ollut yhtään mitään. Tuomas se on happe. Jannella oli niin pieni. Lät. Sanoo Jannin käsi. Ja Tuomaksen otsa. Ai mun nenä Janne, varmaan mulla on vuotaa Tuomaksen suu. Tuomaksen nenä vuotaa vertaisottiin. Tuomas on Mä tää on tekniikkaa tässä. No niin, nyt sovitaan kyllä. Sait! Tin, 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 tin.